hyvin lähtenyt käyntiin. Et ollut tänään 2 lajitreeniä ja eilen startattiin leiri tosiaan. Ja tänään ollaan sitten hikoillut tuolla Jerkkilä salibändikentillä. Hyvältä näyttää. Aloitettiin tossa, olisiko ollut viime viikon tiistain, sain soiton Lassi Kuroselta, että olisi naisten maajoukkueeseen. Ja sitten lähdettiin siitä naisten maajoukkueeseen keskiviikkona. Ja sitten lätkettiin siitä sit aika luonnollisesti sunnuntai. Lopetettiin naisten maajoukkueen 5 tuntia väliin. Ja sitten oltiin tyttöjen maajoukkueeseen. Että no, kyllä tuntui tosi hyvältä, että paljon duuni on tehty se eteen, että joskus on siellä, mutta tuli se myös vähän yllätyksenä. Jäi tosi paljon käteen, että on tosi siistiä nähdä, miten itsekin on katsonut ylöspäin Kippilää tai Kauppeja. Tosi siistiä nähdä, että miten ne tekee asioita. Niin kyllä jäi paljon pelillisiä asioita, mutta myös niin kentän ulkopuolisia asioita käteen ja hyvä fiilis jäi sieltä. Oli mielenkiintoisia pelejä, että 2 tosi erilaista, tai no ei ehkä ihan niin erilaista peliä, mutta ehkä tuloksellisesti erilaisia pelejä. Että sai kyllä ryskää ja saatiin hiottua kuvioita ja uutta systeemiä sisään. Ihan hyvä vire vielä ainakin toistaiseksi, että kroppa on pysynyt kunnossa ja jaksaa vielä ainakin toistaiseksi painaa, että hyvältä näyttää. No tietysti naisten maajoukkueessa on vanhoja ja kokeneita pelaajia, tai nyt hei vanhoja, mutta ainakin kokeneita pelaajia, ja siellä niin kuin tehdään asioita rutiinilla, että täällä U19 ehkä mennään vähän silleen, miten valmennus tai huolto tai ylipäätään staffi kertoo asioita, että siellä mennään aika silleen niin kuin pelaajakohtaisesti. Kun erotan naisten ja tyttöjen, niin tietysti taso on, tai kovempaa mennään naisissa niin kuin kroppaa ja uskalletaan ottaa sitä kontaktia, kun tytöissä ehkä vähän varotaan vielä, mutta tietysti sielläkin semmoinen tietynlainen rutiini, että ne tietää, mitä ne tekee ja tässä, no, kyllä niin kuin tässäkin tiedetään, mitä tehdään, mutta ehkä vähän silleen pienempi kokemus kansainvälisestä osaamisesta ja kaikesta muusta, niin ehkä naisissa enemmän se kokemus näkyy sitten ja niin treeneissäkin. Todellakin, että jos on sauma vaan naisten kisoihin, niin aion tai no teenkin kaiken, mitä pystyn tehdä. Että totta kai teen tyttöjenkin kisoja ja teen kaiken, mutta haluaisin kovasti molempiin kisoihin. Tällä leirillä vielä treenataan pari kertaa ja sitten pelataan keskinäinen ottelu ja niitä odotetaan kaikki tosi innolla tuolla joukkueessa.